WC-tiloissa on esillä maalauksia, videotaidetta ja valokuvia. Naisten WC:n puolella voi tutustua myös aidosta aineistosta koostettuun pierudiskoon. Naisten vessasta löytyy teos, jossa äiti lepää sängyllä ja lapsi tutkii hänen kasvojaan. Äiti murisee ja paljastaa torahampaansa, mutta lapsi leikkii silti pelkäämättä. Intiimi aihe sopii taiteilijan mukaan hyvin WC-tilaan. Ainakin tuodaan se esiin se taide sieltä galleriasta, tuodaan se johonkin framille, jossa siihen voi törmätä, jolloin ehkä voi myös havahtua, että tämä voi olla mielenkiintoista tai hauskaa. Mielenkiintoista ja hauskaa varmasti. Lounassa ja etelässä oli tänään jo aika lailla keväisen lämmintä. Voitko luvata samaa? No kyllä joo. Tänään päästiin jo 15 asteeseen paikkapaikoin tuolla lounaassa. Huomenna jäädään kyllä 10 asteen alapuolelle paikoin ja luntakin taitaa paikoin sataa. Selvä juttu. Mennään vielä aivan toisenlaisiin maisemiin ja tunnelmiin. Kyllä, nimittäin epävarmoina aikoina moni kaipailee turvallista ja rauhallista olinpaikkaa. Sellaisen löysi ainakin omasta mielestään tämä pikkulintu poliisin hatusta. Poliisi oli tekemässä Turkin Denzilin poliisipiirissä rutiinikierrosta, kun lintu istahti ensin kädelle, sitten olkapäälle ja asettui lopulta mukavasti lakkiin. Mediahälykään ei lintua häirinnyt, sillä ei ollut yhtään mitään kiirettä toisaalle. Ei ollut poliisillakaan mikään kiireisin päivä. No niin, ja kohta. Nauruterapia on hyvästä. On se. Seuraavaksi Liisa kertoo säätietoja ja sen jälkeen tulosruutu. Näkemiin. Näkemiin.